Tämä on Studio Helsinki-tuotanto. Ihmiset harrastaa seksiä, tekee seksiä niin, että seistään seinää vasten. Se on aina kaikissa sarjoissa ja leffoissa. Se on ihan mahdotonta. Sylissään sitä niin kuin seinää vasten, mikä kuulostaa tosi hankalalta. Ruututerapiassa me käsitellään TV-sarjojen ja leffojen ihmissuhteita sekä somessa trendaavia parisuhdeasioita meidän terapeuttien näkökulmasta. Meillä on Karon kanssa yhteinen vastaanotto nimeltään Uuden elämän värit täällä Helsingin Vallilassa. Mä oon Karoliina Kruuna, seksuaaliterapeutti ja terapeuttien kouluttaja. Ja mä oon Marika Rosenborg, seksuaaliterapeutti, eroasiantuntija ja tietokirjailija. Laita popparit mikroon ja hyppää seuraamme terapeutin sohvalle. Mähän on ollut sarjojen suurkuluttaja ihan tosi pienestä asti. Sähän et, Marika, varmaan tiedäkään, mutta mä opin lukemaan silleen, että mä katsoin 10 tonnia. Mä olin 5-vuotias ja sitten mä katsoin niitä, mitä siinä ruudussa oli, niitä sanoja ja opin silleen lukemaan. Ja mä katson tosi paljon sarjoja ja musta on tosi hienoa se, että nykyäänhän meillä on sarjoissa tosi paljon ihmissuhteiden ja parisuhteiden seksuaalisuuden teemoja. Kyllä. Ja ne on aika moninaisia, ne ei ole enää samanlaisia kuin mitä joskus silloin vaikka 90-luvulla. Mun mielestä on jotakin sellaisia teemoja, jotka mua ainakin vähän ottaa päähän sarjoissa, jotka on sellaisia aika kliseisiä, jotka aina toistuu seksiin liittyen ja parisuhteisiin liittyen. Onko sulla jotakin tällaisia, mitkä sua ärsyttää? No joo, kyllähän siellä niinku on monenlaisia semmoisia kaavoja, jotka tulee esille. No varsinkin sitten ehkä jos katsoo amerikkalaisia tai brittisarjoja, joissa käsitellään vaikkapa parisuhteen päättymistä, joka on mulle helppo esimerkki, että siellä sitten vedetään se kulhojäätelöä äidin kainalossa ja itketään ja sitten parin päivän kuluttua niin ei muuta kuin uutta koneeseen ja mennään eteenpäin, vaikka noin ylipäätään parisuhde-erojen selviytymisestä, niin tiedetään, että ne ottaa aikaa. Toki mä ymmärrän myös sen, että nuorten ihmisten kohdalla se on ehkä vähän erilaista kuin meidän vanhempien, mutta onhan se semmoista ehkä aika ratkaisukeskeistä. Ja no, sarjossa nyt ei ole tilakaan ehkä mennä ihan sillä intensiteetillä eteenpäin kuin muuten. Ja sitten ehkä niin kuin mitä seksiin tulee, seksuaalisuuteen, niin kyllä vieläkin väittäisin, että monissa sarjoissa korostuu semmoinen, että seksiä tekee nuoret ja kauniit ja terveet ihmiset keskenään ja siitä, että jotenkin, että se on niin kuin tosi helppoa usein se niin kuin seksiin siirtyminen, vaikka tiedetään, että tälleen niin kuin oikeassa elämässä niin usein on aika ylimirittävää ja jännittävää ja hankalaakin. Mitä sä ajattelet? No joo, siis on ihan samaa mieltä, että siinä on aika paljon sellaista kaavamaisuutta liittyy sitten parisuhteisiin tai seksuaalisuuteen tai se, että sen pitäisi tapahtua aina tietyllä tavalla. Tai vaikka esimerkiksi tämä, että seksihän on usein peiton alla sarjoissa ja se on usein, että himmennetään valot. Ja harvoin siinä näkyy mitään sellaisia, että no hei, että voiko mä käydä vaikka pesulla tai käydäänkö niin, yhteensä pesulla. Ei, kyllä. Eikä ole kauheasti vaikka kehon ääniä tai jotakin semmoisia hankaluuksia, mitä meillä nyt yleensä kuitenkin on. Vaikka piereskelyn ääniä tai jotakin tällaista, niin ei niitä nyt ihan hirveästi. Ne saattaa olla sellaisia yksittäisiä hauskoja juttuja, mutta ei sillä niin kuin sellaista sitä normaalia elämää, mitä seksi kuitenkin sitten on. Et se on aika sellaista siloteltua. Kyllä. Joo, ja ehkä niinku myös semmoinen niinku tietynlainen niinku keskiluokkaisuus tai yläluokkaisuus, se, että ihmiset asuu helvetin hienoissa isoissa taloissa ja niillä on hienot autot ja rahaa niinku tulee jotenkin kummallisesti, vaikka ei koskaan käytäisi töissäkään. Ja tämmöisiä niinku aika etäännyttäviä. Et mä ajattelen, että mun mielestä on ainakin kiinnostavampaa katsoa semmoisia sarjoja, missä on vähän niinku rososuutta ja semmoista niinku oikeaa elämää näkyvissä. Ja hei, siis tämä meidän yhteinen inhokki se, että ne ihmiset harrastaa seksiä, tekee seksiä niin, että seistään seinää vasten. Tosi se on aina epämukavaa. kaikissa sarjoissa ja leffoissa. Se on ihan mahdotonta, että yleensä mies nostaa naisen siihen ja sitten siinä nautitaan kauheasti, vaikka se asentona on oikeasti tosi hankala. Varsinkin jos se mies pitää sitä naista, jos on heteronormatiivista seksiä, niin jos se pitää sitä niin kuitenkin silleen sylissään sitä niin kuin seinää vasten, mikä kuulostaa tosi hankalalta. Mä tiedän, kuka nämä käsikirjoittaa nämä seksikoot. Me ollaan ihan supermiehiä ja supernaisia siinä seksissä, että ei ole painovoiman lakeja eikä mitään tällaisia. Kyllä. Onhan niitä paljon semmoisia asioita, mitkä ärsyttää. Ja sitten toisaalta niin kuin parhaimmillaan sarjoissa on tosi paljon asioita, joihin voi myös niin kuin samastua ja tuntuu, että ne niin kuin validoi sitä omaa kokemusta, mihin tarvitsee jossakin kohtaa elämää sitten tukea
Ja jos nyt ajattelen vaikka tätä tämän kerran sarjaa, tätä Grace ja Frankie-sarjaa, niin kyllä että vaikka mä nyt en ole vielä 70, niin mä kuitenkin lähenen 60, niin kyllä mä koen sen, että siinä on tosi paljon semmoisia asioita, joita mä huomaan jo pohtivani ikääntymiseen ja omaan kehooni liittyen, ja tietysti asioita myös, mitä kohtaan sitten ihan työssäni asiakkaideni kanssa. Joo, no mehän päästään tästä nyt sujuvasti siihen, että mitä me tänään puhutaan ja käsitellään. Mehän jutellaan tänään Grace ja Frankie-sarjasta, joka on aika suosittu Netflixissä, siitä on tosi monta kautta. Ja me erityisesti käsitellään tässä sitä sarjan parin, Nickin ja Gracen suhdetta. Ja nyt sitten ehkä semmoisena huomiona kaikille, että jos et ole katsonut tätä sarjaa ja haluat sen katsoa, niin sitten kannattaa ehkä kuunnella joku toinen podijakso ja palata tähän jaksoon sitten, kun olet katsonut Grace ja Frankie-sarjaa, koska me puhutaan vähän yksityiskohtaisemminkin sitten tässä myöhemmin sarjasta. Haluan sanoa tähän vähän eriävän mielipiteen, kun sanoit, että tästä sarjan parisuhteesta. Mun mielestä sarjan parisuhde on ennen kaikkea Grace ja Frankie, ei Grace ja Nick, mutta tänään me keskitytään tähän heidän väliseen seurusteluun sen alkuun ja minkälaisia haasteita siinä on ollut. Joo, mennäänkö asiaan? Mennään. Mitä sulla on mielessä? No mun pitää kurkata, että mitä mä oon tänne kirjoitellut, kun meillä oli niin paljon hyviä herkullisia teemoja. No mihin teemaan sä haluaisit ihan ekana tarttua? No ehkä me otetaan se ilmiselvä, se ikäero siis tarkoitan. Joo, se on hyvä. Että nyt varsinkin kun tällä parilla niin se on toisinpäin kuin se on ollut yleensä, tai on yleensä elämässä. Eli Grace on 75 about ja hänen poikaystävänsä, jos nyt niin puhutaan, Nick on parikymmentä vuotta nuorempi. Ja tämähän siinä tulee myös esille, että Gracen on tosi vaikea jotenkin uskoa, ymmärtää sitä, että hänestä on näin paljon nuorempi mies kiinnostunut. Jopa ehkä sillä tavalla, että hänen on vaikea antaa tilaa niille oman kiinnostuksen tunteille, koska se torjunta nousee niin vahvasti esille, mikä nyt tietysti ei ole mikään omia tunteita kohtaan, mikä ei ole sinänsä mikään ihmeen asia, jos ajattelee tätä kulttuurista ympäristöä, missä me eletään ja miten tämän kaltaiseen asetelmaan voidaan suhtautua. Sopiiko sulle, että puhutaan tästä ikäerosta? Ehdottomasti. Se on tosi kiinnostava teema ja kyllähän me tähän, mä tiedän, että me molemmat törmätään tähän aika usein meidän vastaanotollakin ja mä ajattelin, että toi oli tosi mielenkiintoinen, mitä sä sanot, että voi olla sellainen olo, että voiko mua nuorempi olla musta kiinnostunut ja mitä se on mahdollista ja se voi tuntua jopa sellaiselta, että voiko tämä olla totta. Kyllä, just näin. Miten sä näet, että mitä sellaisia jotain vahvuuksia, hyviä puolia, mitä hyvää siinä ikäerossa on? Mitä sä näet esimerkiksi Nickin ja Gracen suhteessa tai sitten ihan ylipäätään? No noin ylipäätäänhän voidaan ajatella, että jos mennään sinne lähestytään keski-ikää tai sitten myös mennään vielä vanhemmalle puolelle, niin siitähän on monenlaistakin etua, että mies on nuorempi. Tietysti liittyen siihen, mitä seksistä odotetaan. Me ollaan seksuaalisia olentoja koko meidän elämän ajan. Seksuaalisuus ei sammu meissä ja me ollaan seksuaalisia olentoja silloinkin, vaikka meillä ei olisi seksiä elämässä muiden ihmisten kanssa. Silloinkin, vaikka meillä ei olisi sitä myöskään itsemme kanssa. Mutta jos ajatellaan aktiivista seksielämää, mihin kuuluu sitten fyysisyyttä ja penetraatiota, suuseksiä, mitä tahansa seksin muotoa, niin siinä voi olla paljon tämmöisiä vahvistavia kivoja elementtejä, että mies on nuorempi ja nainen sit usein myös oppii ehkä siitä seksuaalisesta reagoinnistaan ja seksistä ikääntymisen myötä tietenkin myös miehet, kaikki sukupuolet oppii, haluaa sitä sillä tavalla ajatella, mutta tässä kohtaa se nyt on ehkä yksi näkökulma. Toinen on tietenkin se, että ajattelen, että usein näissä tämmöisissä ihmissuhteissa, missä on iso ikäero, on se mikä tahansa sukupuoliasetelma, niin siihen voi liittyä myös jotain sellaista korjaavaa kokemusta, vaikka mikä liittyy kiintymyssuhteisiin tai elämään, että kokee turvallisemmaksi hakeutua itseään huomattavasti vanhemman ihmisen kanssa suhteeseen sukupuolesta riippumatta. Joo, kyllä. Joo, ja sehän monille voi olla myös sellainen, se voi olla jopa fetissi, se ikä, että se voi tuoda seksuaalista kiihottumista ja nautintoa ihan se ikä sinällään.
ja voi niin kuin ylipäätään olla jotenkin, niin kuin, siinä voi olla joskus jotain sellaista, että ehkä sellainen, mitä yhdistää siihen ikään, että voi olla, että siihen yhdistää vaikka jotakin sellaista valta-asetelmaa tai että se on kiihottavaa, että ihminen on kokenut, hänellä on enemmän kokemusta tai sitten toisinpäin, että on vähemmän sitä kokemusta. Se on ikään kuin kokemattomuus voi olla tosi kiihottava asia. Eli että se ikä voi sinällään olla jo sellainen tosi seksuaalisuutta ja halua virittävä asia. Kyllä, ja tietenkin siinäkin on eroa, että että puhutaanko me nyt tässä kohtaa niin kuin vaikka 25- ja 55-vuotiaasta ihmisestä, kuin sitten kun me mennään todella jo vähän sinne toiseen päätyyn, että Nick on myös jo kuitenkin niin kuin lähestyy eläkettä, että hän ennen mikään ihan niin kuin poikainen ole tässä kohtaa, mutta siellä on valtavan paljon tietysti näitä tämmöisiä niin kuin hankalia tunteita nostattavia asioita, ja Grace hän on niin kuin itsekin niin kuin epämukavuusalueella monien näiden teemojen kanssa. Hän vertaa itseään nuorempiin naisiin ja kokee niin kuin alemmuuden tuntoa siihen liittyen, ja ei uskalla kertoa Nickille vaikkapa sitä, että ei pääse vessanpöntsät nousemaan ylös. Se vähän jäi kai epäselväksi siinä sarjassa, että mistä se johtuu, että oliko se nivelrikkoa vai lihasvoimaa vai mikä siinä oli, mutta tämmöisiä asioita, joita helposti meillä kaikilla on asioita, joita me hävetään hiljaa itseksemme, mutta sitten kun me niin saadaan ne sanottua ääneen, niin ne jotenkin vaan vähän niin kuin häviää kuin tähtipöly ilmaan, että ei niissä ollutkaan mitään. Niin kuin Nick esimerkiksi siinä taitaa ihmetellä, kun Grace lopulta uskaltaa kertoa tämän vessanpönttöasian. Miten se jotenkin? No Nick suhtautui musta siihen kauhean ihanasti. Jotenkin tosi mutkattomasti. Ja että hei, ihana kun sä kerrot tästä ja ei haittaa yhtään. Ja jotenkin se oli niinku sellainen, ehkä sellainen mutkattomuus on musta sellainen sana, mikä kuvaa tosi hyvin sitä. Kyllä. Että kun musta Gracella ja selvästi, tai mulle tuli sanoa, että hänellä on ehkä vähän semmoista ikäkriisiä, ja sitten se varmasti myös sitä voi voimistaa, että kun sun kumppani on nuorempi, niin se oikein saattaa korostaa sitä jotenkin erilaisuutta, tai sitä, että ollaan eri ikävaiheessa, eri ikäisiä, jos vielä on niin kuin pohjalla se sellainen oma kipuilu sen iän kanssa, ja kaikkien niiden muutosten kanssa, mitä se tuo. Mutta sitten just niin kuin sanoit, että sitten kun Grace uskalsi puhua siitä, että hei, että mä en pääsekään ylös täältä sohvalta tai pytyltä, niin sitten Nick suhtautui siihen jotenkin. Niin hän oli ehkä vähän yllättynyt myös siitä, että oliko tämä nyt niin iso asia, mitä pitää pelätä. Ja näinhän se usein käy meillä elämässä, kun me hillotaan mielessämme jotain eikä haluta sitä kertoa muille, niin se kasvaa paljon suuremmaksi kuin pitäisi. Mutta ei se ihan helppoa välttämättä ole silloin, jos me puhutaan, no heillä on nyt noin 19 vuotta, kun se oli se ikäero. 40, että silloin, jos sitä ikäeroa on suht paljon, että jos ollaan niin kuin jotenkin eletty ihan eri aikakautta ja vähän niin kuin erilaista elämää, että jos sitä ihan vaikka niin kuin niitä samanlaisia jaettuja kokemuksia siitä historiasta kuin sitten samanikäisillä. Huomaan, kun katsoin tätä, niin kun tuossa viittasin aikaisemmin, että itse miettii omaa ikääntymistä ja täytän siis 56 tänä vuonna ja sitten helposti ajattelen, että 10 vuoden kuluttua olla eläkkeelle ja mitä sitten ja niin miten se vaikuttaa mun ihmissuhteisiin, niin jotenkin no Jane Fonda nyt ehkä ei ole se paras esimerkki 80-vuotiaasta naisesta, eikä hänen kannata itseänsä niin kuin verratakaan, mutta mun mielestä oli jotenkin tosi ilahduttavaa siinä sarjassa niin kuin huomata, että kyllä se jollakin tavalla niin kuin rohkaisee ja vahvistaa semmoista niin kuin omiakin ajatuksia niin kuin tulevaisuutta kohtaan, että siihen oli valittu kuitenkin niin kuin roolihenkilöiksi niin kuin todella niin kuin vahvasti ikääntyneitä ihmisiä. Mä tykkäsin siitä. Niin ja siis onhan se, on minkä ikäinen tahansa, niin sellainen, että hyväksyykö toinen mut tällaisena kuin mä oon. Että uskallanko mä puhua tällaisesta, että mä en olekaan nyt ehkä ihan ns. Täydellinen, niin kyllähän kaikenikäisiä mietityttää vaikka parisuhteessa sellainen. Ja sitten just se, että kun lopulta uskaltaa puhua siitä ja vaan sanoa sen ääneen, että miten iso voima sellaisella on ja mikä taika silloin, kun sä sanot, että hei, mä mietin tällaista. Ja sitten toinen sanoo sulle, että hei, ei hätää, ei mua haittaa. Ja että hyvä kun sanot, niin ihanaa. Tähän ikä vielä sen verran niin liittyen, että miten sä koet siinä sarjassa, että ne niin muut ihmiset suhtautuivat siihen ikäeroon. Kun mä mietin, mulle tulee paljon työssä vastaan se, että esimerkiksi, no yleensä se on niin, että nuoren naisen vanhemmat tai ystävät, niin heidän voi olla vaikea hyväksyä, jos on paljon vanhempi kumppani. Ja siellä voi olla todella niin vaikeitakin tilanteita. Niin, kun mä tietenkin itse ajattelen, että tuossa ei tullut semmoista, että ne on niin aika hyvin hyväksy se yhteisö kuitenkin, se miten sä koet, että se näkyy siinä.
No mun mielestä muuten hyväksi joo, mutta muistatko sen yhden jakson tai kohtauksen, missä meni sinne Nickin työpaikan jonkin tämmöiseen gaalaan ja sitten Grace sinne hänen kumppaninaan ja sitten joku Nickin ikäinen mies sitten tuli tervehtimään ja sen jotenkin sen ilmeistä ja se on niin kuin sanattomasti hän viesti, että ahaa, että sulla on tollainen vaimo. Se alkoi siitä, että se ei ensiksi huomannut Gracea ollenkaan. Se oliko ilmaa niin hänelle. oli. Että Grace yritti olla siinä silleen, että nyt minut esitellään Nickin kumppanina. Ja tämä About Gracein ikäinen mies ei kattonutkaan häntä tai katto läpi. Ja sitten selvisi, että hänen naisystävänsä oli semmoinen 30 daami siellä, vai oliko edes 30. Siellä on rivistä niitä 30 siellä pöydässä ja Grace menee sitten sinne ehkä vähän epävarmana, että miten tässä ollaan. Niin, ja sitten käyttäytyy itse myöhemmin loukkaavasti nuoria naisia kohtaan, mutta Nickin kannustuksesta korjaa tilanteen ja kantaa vastuunsa, mikä oli jotenkin kanssa semmoinen, meni vähän kylmät väreet, niin kuin semmoinen kohta, mikä niin jotenkin tuntui sydämessä. Niin, kyllä. Ja sitten Grace pystyi sitä hänen kokemustaan yritystoiminnasta hyödyntämään, että hän pystyi auttamaan näitä nuorempia vaimoja, niin musta se oli jotenkin kanssa Kyllä, joo. Onhan tässä paljon näitä erilaisia ihmissuhteita ja näkökulmia, niin kuin esimerkiksi sitten tämä, kun Gracelle selviää tämä, että kuka on Nickin eksä, tai Nickillä kai oli ollut useampiakin, mutta tämä, joka tulee tässä esille, että Nickin työkaveri, johon Grace törmää tai tapaa, ja Grace ei tiedä, että se on ollut Nickin kanssa myös naimisissa, niin oli kanssa sellainen aika pysäyttävä kohta. Tietysti monella tavalla. Mä ajattelen tietysti tämän niin kuin eromaiseman kautta myös sitä, että mun mielestä on aina niin kuin tosi koskettavaa, ja mä riemuitsen siitä, kun eronneet ihmiset voivat tehdä vaikka samassa duunipaikassa töitä. Sehän on tosi vaikeaa, vaikka jos on vaikka yhteinen firma ja vaikea ero, niin miten saadaan kaikki asiat niin kuin kuntoon. Mutta Nick tekee tämän eksänsä kanssa duunia, ja sitten se niin kuin yllättäen selviää Gracelle, että he ovatkin entinen pari. Ja siinä sitten kyllä niin kuin ne monenlaiset tunteet tulee niin kuin siinä kasvoilla esille. Mutta arvaaks mä oikein, Karoliina, tai tulkitsenko sinun mielestäsi oikein, että se ennen kaikkea oli vaikeaa Gracelle sen takia, että hänelle ei ollut kerrottu sitä, eikä se, että he ovat samassa duunissa. Mitä sä ajattelet? No kyllä se musta oli se valehtelu, tai ehkä, no tästähän me päästään sitten siihen, että onko se valehtelua, että ei kerrota, vai onko se peittelyä. Eikö me olla aika monta kertaa kuultu tämäkin kysymys meidän vastaanotolla, että mistä asioista pitää kertoa menneisyydestä tai pitääkö kertoa. Niin, mutta kyllä Grace mun mielestä koki pahimpana sen, että hänelle ei kerrottu totuutta, ei niinkään se, että ex-vaimo on työkaveri, vaan sellainen totuuden peittely, että hän ei tiedä. Ja se tuli myös tosi yllättäen, koska sehän paljastui sitten Gracelle siinä tilanteessa, että kun tämä työkaveri tuli käymään siellä ja tämmöisen niin kuin sattumuksen kautta selvisi sit sen, niin se on tosi inhottavaa. Se tuli hakea jotain kansioita tai papereita, niin. ja sitten Grace jotenkin bondas häntä, oli silleen, että olisi kiva tutustua ja että minkälainen sä oot ja kuka sä oot ja mitä sä teet. Ja sitten samaan aikaan sieltä tuli tämän eksän ja Nickin yhteinen poika ovesta sisään ja sanoi, että moi äiti. Ja Grace luulee, että hän nimittää häntä niin kuin äidiksi, bonusäidiksi ja sanoo, että sanooko se niin, että en tykkää, että omatkaan lapseni sanovat minua äidiksi tai jotakin, tai jotain tämän tyyppistä. Ja sitten siinä käy niin, että tämä poika sanoo, että en mä sulle sanonut, kun mä sanon mun niin kuin mutsille. Ja se tulee niin kuin tosi nopea. Eihän kukaan meistä tykkää tämmöisistä isoista uutisista, jotka tulee tosi nopea. Mutta nähtävästi myöskään se eksä ei tiennyt sitä, eksä tiesi, että Grace ei tiennyt, koska hän oli niin välttelevä siinä alussa ja vähän niin kuin luikahtamassa ulos jo, että näin mä ainakin arvaan siitä se vaikutti. Mutta hänhän oli tosi ystävällinen ja semmoinen, niin sitten sen jälkeen kun tämä tuli esille, niin lähelle tuleva, olihan siinä muitakin vaiheita sitten. Mutta. Niin, kyllä. Ja musta he käsitteli tosi hyvin, tai kun he puhuivat siitä Nick ja Grace, ja Grace pystyi sanoa se, että tämä valehtelu tuntui tosi pahalta. Musta Nick otti sen taas tosi hienosti ja he sopi siinä sit siitä, että hei, ollaan jatkossa rehellisiä. Että tavallaan tällaisen niin kuin, vähän niin kuin kriisin tai peittelyn kautta niin syntyi kuitenkin tämä aika hyvä
parisuhteen niin sääntö tai sopimus, että hei, että nyt me tarvitaan sitä, että ollaan rehellisiä jatkossa. Niin musta se oli, kun tavallaan sitten syntyi sellainen jotenkin jotain hyvää kuitenkin. Joo, tuossa sarjassa muissakin kohtia mä oon kiinnittänyt huomiota siihen, että siellä on aika paljon se niinku teemoissa niinku valehteluteemana. Ja no, ihmisen temperamentista ja persoonallisuudesta riippuen, niin sehän koetaan usein tosi vahvana loukkauksena, että jos valehdellaan jotakin. Mutta mun mielestä on myös inhimillistä, että ihmiset sanoo joskus jotain, mikä ei pidä paikkaansa, tai se tapahtuu vähän vahingossa tai hädässä, tai jonkun asian tietysti pelossa. Ja se, mistä mä oon tykännyt tuossa nyt vaikka tässä kohtauksessa, oli se, että ihmiset saa keskustelemalla käytyä ne asiat läpi, ne pystyy antaa anteeksi, ja sitten myös näkemään sen, että ehkä minullakin on joku vastuu siinä, miksi minulle valehdellaan. Että onko se mun miinakenttä, tiedätkö, semmoinen, että ihmisten pitää varoa sanojaan mun lähellä, mikä mun mielestä on tosi tärkeä kysymys. Ihminen on aina tietenkin itse vastuussa siitä, jos se valehtelee. En mä sitä tarkoita. Mutta se, että me voidaan myös itse tehdä asioita sen eteen, että meille avoimesti puhuminen on helpompaa. Joo, ehdottomasti. Kyllähän me sillä omalla toiminnalla mehän myös luodaan sitä avoimuutta. Ja mä en ajattele, että vaikka he nyt puhuu näin tai sopi näin, että hei, et sovitaanko, että jatkossa ollaan rehellisiä, että sen täytyisi olla nyt sellainen täydellinen tavoite, että siihen pitäisi aina pyrkiä, vaan sit voi vähän erehtyä ja taas korjata sitä, niin kuin he sitten myös myöhemmissä jaksoissa ehkä vähän taas valehtelee tai ei puhu totta. Ja sitten he taas palaa siihen, että ai niin, hei, näistähän me ollaan puhuttu. Mutta onko se, että jättää kertomatta ja sun mielestä terapeuttina, niin onko se valehtelua? Ehkä mä sanoisin, että se on asiasta riippuvaista, että minkälaisen asian jättää kertomatta. Että vaikka tämähän oli aika, että tämä tapahtuu aktiivisesti koko ajan, että he tapaa töissä koko ajan ja että se, jota he tapaa, on eksä, niin mä ajattelen, että se on aika iso asia jättää kertomatta, mutta toisaalta myös sit se, että miten se suhtautuu se ihminen, joka tämän tiedon saisi, niin silläkin on varmasti aika iso merkitys, että minkälainen asia se hänelle on. Jollekin toisellehan ei se välttämättä olisi niin kuin mikään. Että mä en voi sanoa, että olisi jotain yhtä ohjenuoraa, että kaikista asioista pitää kertoa tai ei pidä kertoa. Mutta onko niin, että jos ihminen aloittaa parisuhteen, niin olisi hyvä puhua siitä, että mistä on hyvä puhua. Tai pitääkö kaikesta puhua. Tai ainakin itse miettiä sitä, että mitkä on semmoisia asioita, mistä mä ehkä haluan tietää toisen menneisyydessä. Ja mitkä on semmoisia asioita, joita mä en halua tietää toisen menneisyydessä. Ja tietysti tässä kohtaa myös sen pohtiminen, että mitä mä haluan kertoa, koska sehän on mun vastuulla pitää niistä mun rajoista kiinni ja pohtia, että miten me tullaan näihin asioihin. No sellaistahan tosi monissa sarjoissa leffoissa näkee, että puhutaan esimerkiksi siitä, englanniksi ehkä sanotaan jotenkin, että what's your number? Eli mikä on sun kumppani lukumäärä? Eli kuinka monta kumppania sulla on ollut elämän aikana? Kuulostaako tutulta? Joo, siis tuohonhan, työssäni tulee aina välillä vastaan todellakin kuumia keskusteluja. Tai sitten sanotaan, että ihmiset katuu sitä. Täytyy sanoa, että useinhan se on naiset, jotka katuu sitä, kun meillä on vieläkin yhä se kuvitelma jotenkin, että miehen pitäisi olla kokeneempi. Jos taas katsotaan tätä heteronäkökulmasta tätä asiaa. Tai puhutaan siinä, että miksi toinen ei ole kertonut, monta on. Ja sitten on niitä myös, jotka alun perin jo sanoivat, että ei puhuta näistä. Että nämä on aiempaan elämään liittyneitä asioita. Joskushan se voi vaikuttaa ihmisen tunnekokemukseen, vaikka se ei ehdi sitä miettiä loppuun saakka. Ja sitten se voi jotenkin tulla siihen väliin niin, että sitä ainakin pitäisi jatkaa sen käsittelyä jollakin tavalla. En tiedä, miten sä koet, miten sä sun työssä näet sitä. No ehkä se, että mikä hyöty sellaisesta, vaikka nyt tämän numeron kumppanilukumäärän kertomisesta on, että millä tavalla että voiko se lisätä sitä yhteyttä ja läheisyyttä siihen kumppaniin, jolle sä sen kerrot, vai voisiko se olla niin, että se pikemminkin etäännyttää ja tulee teidän väliin. Että ehkä jos mä tähän jonkun neuvon sanoisin, niin mä en sitä lukumäärää kertoisi, koska mun on tosi vaikea nähdä, että millä tavalla se voisi tuoda siihen nykyiseen suhteeseen jotain hyvää. Ihan
ihan samaa mieltä. Ja periaatteessa toi sama asia voi tapahtua myös esimerkiksi niin sitten, seksifantasioiden kertomisessa, että joillekin se toimii, lisää läheisyyttä, auttaa ymmärtää toista paremmin, mutta joillekin se voi tulla siihen väliin ja herättää niin riittämättömyyden tunteita. Mua kiinnostaisi vielä se, tämä eksä työkaverina. Niin miten sä näet sellaisen, että jos siinä suhteessa on ollut, tai ainahan meillä on parisuhteessa joku tietynlainen dynamiikka ja se, miten me ollaan sen toisen kanssa. Ja sitten välillähän se dynamiikka on syynä, miksi se suhde jo päätyy eroon. Niin miten sä näet tällaisen sitten, että sitten kun se parisuhde siirtyy työsuhteeksi, työystävyydeksi, työkaveruudeksi, niin miten sä näet sellaisen niin uhkamahdollisuus, mitä ajatuksia sulla siitä herää? No mä näen, että jos se eroon liittyvät tunteet on käsitelty hyvin, että molemmat on kantanut vastuuta siitä omasta tunnetyöskentelystä, niin sehän voi olla, että se työsuhde niin alkaa toimia paremminkin sitten sen jälkeen. Toki eroaminen on aina irrottautumista, eikä mitään niin parisuhdetta niin yön yli päivitetä ystävyyssuhteeksi tai neutraaliksi työsuhteeksi. Eli ekana pitää niin kasvaa eroon, että sitten voi luoda sitä uutta niin dynamiikkaa. Ja tiedän ihmisiä, jotka eron jälkeen ovat vaikka jääneet pyörittämään yhteistä yritystä, mutta kyllä aika monella sitten siihen, niin kuin, ainakin siihen niin akuuttiin vaiheeseen, siihen erovuosivaiheeseen, niin usein tarvitaan sitä etäisyyttä ja sitä sitten voidaan vaikka pyrkiä niin toteuttamaan jollakin tietyillä niin ratkaisuilla. Mutta onhan se ihan totta, että myös että vaikka on duunikavereitakaan ja erotaan, niin voi olla, että sen entisen kumppanin kanssa syntyy sitten jossain vaiheessa niin uusi ihmissuhde, joka toimiikin paljon parempana ihmissuhteena, koska se ystävyys on sille parempi rakenne kuin se parisuhde. Niin just toi. Siis toihan on just se, mitä vaikka mulla on mun eksän kanssa. Aha, niin siis meillä ei parisuhde mielessä, me ei oltu kovin hyvä mätsi, tai oltiin tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten kun suhde päättyi, niin, ja sitten sen jälkeen vähän haettiin sitä, no miten me nyt sitten ollaan, ja nyt me ollaan huomattu, että meillä toimii tosi hyvin sellainen ystävyys ja kumppanuus, ja edelleen on sitä huumoria ja sellaista yhteistä, että eihän sen tarvii loppua. Että mä oon ainakin siitä tosi kiitollinen, että me ei suhtauduttu niin mustavalkoisesti siihen, että no niin, että nyt tää loppuu vaan. Mutta tarvitsitteko tekin siihen jonkunlaisen, niin kuin mä tässä nyt kovasti kerroin, että kuinka se pitää hoitaa se ero, mutta koetko sä, että teidänkin piti niin jotenkin ensiksi niin irrottautua ennen kuin se mahdollistui, vai miten se teillä sitten se ystävyys syntyi? Piti just irrottautua, eli piti olla sitä, että me molemmat vähän haettiin, että no miten me nyt suhtaudutaan toiseen ja että minkälainen niin kuin uudenlainen suhde tästä voi tulla. Ja sitten siitä tuli hyvä ystävyyssuhde. Että kyllä mun eksä on mulle tosi tärkeä läheinen ihminen edelleen ja musta se on tosi hieno asia. Mutta tarvittiin sitä erkaantumista niin kun joksikin aikaa sen suhteen päättymisen jälkeen. Että oot siinä kyllä ihan täysin oikeassa. Se ei ole ainakaan mun kuplassa mitenkään hirveän harvinaista, että eronneet ihmiset mahtuu samaan joulupöytään tai sukujuhliin tai jopa kaveripiireihin. Mutta sehän aina se vaatii sen, että molempien tahdon ja yrityksen ja sen vastuun kantamisen, koska eihän se mikään ihmissuhde ei synny, jos ei molemmat halua rakentaa sitä. Niin. Et ihan samalla tavalla se tapahtuu myös sitten eron jälkeisissä suhteessa entisen kumppaniin ja toki sitten jos on vaikka lapsia, niin se on erityisen tärkeää, että se nyt saataisiin toimimaan kunnolla. Niin. Huomasitko sä muuten Nikin ja Gracen suhteessa, tai sitten tämä eksä, joka on työkaverina, mä en muista mikä sen Nikin eksän nimi on. En mäkään. No, mutta tämä nainen, jolla on nämä tyylikäs porkkatukka, niin huomasit sä, että Grace olisi ollut jotenkin mustasukkainen hänestä tai sen jälkeen, kun hän sai sit tietää, ja se oli ensin pieni shokki, mutta huomasit sä, että hän olisi ollut jotenkin mustasukkainen tai epäileväinen tai jotain tällaista, koska mä en ainakaan huomannut mitään sellaista, vaan musta Grace sen jälkeen suhtautui aika sillä, että jotenkin hyvin neutraalisti tähän naiseen. Joo, en kyllä huomannut sellaista. Joo, toki hän varmaan on aika vahva myös semmoinen ehkä itsetunto ja sillekin on syynsä, että eksät on eksiä, vaikka samalla kun sanoo tämän ääneen, niin tiedän, että joskus nämä voi olla todella vaikeita tilanteita, mutta elämä voi yllättää, voi tulla jotain muuta. Itse olen elävä esimerkki siitä, kuinka eksäni uusi kumppani, jota en voinut sietää
ensimmäisen 3 vuoteen ja joka 7. vuoden kohdalla mä rupesin lämpenemään hänelle, niin on nyt, kun taitaa olla jo yli 20 vuotta asiasta, niin on niin kuin yksi rakkaimmista ystävistäni ja perheenjäsen. Mutta täytyy sanoa, että kyllä mullakin meni aika monta vuotta siihen, enkä mä, vaikka kuinka olisi tosi hienoa sanoa, ottaa siitä jotenkin kunniaa, mutta kyllä mä ajattelen, että ilman hänen niin kuin efforttiinsa ja yritystään ja jotenkin semmoista lämpöä, niin en mä usko, että voitaisiin päästy tähän niin kuin saakka. Mutta joskus, tämähän on niinku se asia, mikä usein ihmetyttää vaikka mun eroseminaareissa olevia ihmisiä, jos en mä aina tätä kerro, mutta joskus kerron, että sen vielä ihmiset voi jotenkin ymmärtää, että eksän kanssa niinku tullaan tarpeeksi hyvin toimeen ja tulee asialliset välit, mutta se, että susta tulee niinku eksän uuden kumppanin kanssa niinku ystävä, niin se aika moni haukkoo henkeänsä kyllä eron keskellä sen kanssa, mutta niin mäkin olisin varmasti tehnyt silloin vuosia sitten. Niin. Tämä on jotenkin niin hauskaa, aina kun sä kerrot tästä ja kun mä tiedän, kenestä ihmisestä sä puhut, niin musta on niin hassua, että sä oot inhonnut häntä useamman vuoden. Ei sitä voi käsittää, kun miettii, minkälainen ihminen tämä on. Eihän häntä kukaan voi inhota. Mutta se oli mulle haavoittava kokemus. Ja kyllä siihen sellaisia huvittaviakin juttuja liittyy, että hän esimerkiksi lähetteli mulle vähän niin kuin kossiani lahjoja monen vuoden ajan että niin kuin lasten kautta, että tässä on, että teidän äiti varmaan tykkää tästä ja alkuun mä olin silleen, että että menkö, tonne menkö, mutta ei se ollut se syy, miksi meistä sitten tuli ystävät. Mä jotenkin ajattelen sen silleen, että siinä ei ole sinänsä mitään ihmeellistä, että saman ihmisen niin ekset ja nykset niin tulee toimeen, koska useinhan me ihastutaan hyvin samantyyppisiin ihmisiin. Ja silloin voisi kuvitella, että he myös niin pitää toisistansa, koska liikka barn, leikka best, että kun on samanlaisia kiinnostuksen kohteita tai elämänarvoja, niin se on ymmärrettävää. No pitäisikö me jättää nyt nämä eksat ja työkaverit? Joo, ja tämä jotenkin nyt imas mukaan. Mutta tämä on mielenkiintoinen teema ja sitten kun meillä on kaikki kuitenkin eksiä ja meillä on työkavereita ja sitten se, että kun nämä maailmat sekoittuu, niin se voi olla aika, niin kuin, monimutkainenkin välillä soppa. Mutta joo, mennään siihen eron jälkeiseen suhteeseen, eli tähän Nickin ja Gracen suhteeseen ja minkälaisia haasteita siellä on ollut. Ja jos nyt pysytään tässä, kun ollaan molemmat seksuaaliterapeutteja ja pysytään vielä hetki tässä seksissä, niin nouseeko sulle jotain kohtaa, mikä olisi ollut kiinnostava? Nousee ehdottomasti ihan tosi herkullinen aihekohta. Eli tämä, kun Nick haukottelee seksin aikana. Joo, niin. Joo, se, että miten iso asia se oli ja minkälaisia merkityksiä se haukottelu sai ja sitten miten he onnistuivat siitä kuitenkin niin kuin luomaan sellaisen niin kuin, vähän niin kuin oppimiskokemuksen. Tunneyhteyden vahvistumisen, kyllä. Ja avoimuus. Joo, mutta muistatko tämän kohtauksen, missä Grace... Joo, mä muistan sen, että se häiritsi Gracea. Hän oli nähnyt seksin aikana tai tulkinnut, että Nick haukotteli jossain kohtaa siinä. Sitten hän myös avautui tästä aikana muille ihmisille. Ei siis sille, jota se koski ensimmäisenä. Näinhän me usein tehdään. Ja haki sieltä sitten vähän näkökulmaa ja lopulta uskalsi ottaa sen sitten puheeksi, että ollaanko me tultu jo siihen kohtaan meidän suhdetta, että seksin aikana haukotellaan. Ja Nick hän näytti niin kuin siinä jotenkin yllättyneeltä. En tiedä sitten, että oliko aidosti tai yrittikö pelata aikaa silleen, että pohti, että mitä mä nyt sanon tähän, että kyllähän mä huomasin, että mä tein näin. Ja Grace haastoi häntä, sanoi, että kyllä mä nyt tiedän, hän jotenkin kuvaa siinä, miten ihmiset haukottelevat, että mitä haukottelu on, että ollaanko me nyt tässä kohtaa, että seksi alkaa olla ohi meidän suhteesta tai että siitä tulee vain juhlapäiväseksiä tai jotain. Sitten taisi olla niin, että Nick kielsi sen, joo, mutta sitten siinä kävi niin, että kun ne teki sovintoa ja jotakin halas siinä, niin siinä kohtaa hän haukotteli uudestaan. Ja sitten Grace sanoi, että jäit kiinni, että taas haukottelit. Ja Nick sanoi, niin kuin, se oli ihana, koskaan en ole kuullut tätä missään muualla, mutta pidin tosi paljon. Nick sanoi, että se ei ollut haukoitus,
että meidän seksi on tosi kiihottavaa ja hyvää, että se oli hiljainen hurraus. Ja mun mielestä se oli, nyt en muista miten se oli englanninkielinen, mikä tämä oli kuvaus, mutta sanon, että tämä suomenkielinen käännös kyllä toimii tosi hyvin. Mutta jos nyt sit puhutaan siitä, että mitä merkitsee, jos ihminen haukottelee seksin aikana, merkitseekö se sitä, että se ei ole kiinnostunut seksistä? Mitä ajattelet? No tälleenhän Grayson ajatteli. Eli hänhän meni niin kuin vei sen heti itseensä ja ajatteli, että no mä oon tylsä. Että onko mä seksissä ihan tylsä, kun sä haukottelet. Ikään kuin se haukotus olisi semmoinen niin kuin jotenkin, että se merkitsisi aina sitä, että sulla on tylsää, sä oot tylsistynyt tai että sua väsyttää. No tietenkin se, että jos väsyttää, niin sehän ei ole sama asia kuin tylsä. Mutta Grace, niin kuin, mä ymmärrän, musta on hirveän inhimillistä, että se on ihan kauhea pelko ja ajatus, että onko mä seksissä tylsä. Että onko tämä jotenkin puuduttavaa ja näin. Ja jos sulla tulee sellainen tunne, niin onhan se tosi ihan hirveetä. Mutta sullahan on ollut kokemus siitä sun tyttären kanssa haukotuksesta ja siitä, että miten te näette ja te aina haukottelette, kun te teette toisenne, niin onko sun mielestä Selinan kanssa tylsää? Joo, meillä on äiti-tytär-suhde, mutta tämä sillä tavalla tietysti niin läheinen ihmissuhde, jos niin laajennetaan tätä. Meillä oli vuosikausia ollut sellainen vitsi, että aina, nyt puhutaan siis aikuisesta lapsesta, että me nähdään, me ruvetaan jonkun aikaa, kun me ollaan oltu yhdessä, joku ehkä niin 20 minuuttia, 30 minuuttia, me ruvetaan haukottelemaan. Ja sitten me haukotellaan vuoron perään ja taas haukotellaan. Ja sitten me on aina naurattanut tosi, että mitä tässä tapahtuu, että aina me ruvetaan haukottelemaan. Ja nyt sitten, kun on ollut paljon esillä näitä vakuushermoartikkeleita ja hermostollista palautumista ja erilaisia niin tunnesäätelyyn liittyviä asioita, niin mä oon ruvennut, mä oon lukenut niitä, mutta nyt mä oon nähnyt myös meemejä siitä, että haukottelu on itse asiassa hyvä palaute toiselle ihmiselle, koska meissä kuulemma aktivoituu haukuttelemisen refleksi silloin, kun me ollaan kuin läheisen ihmisen kanssa, jonka kanssa me koetaan turvaa ja tunneyhteyttä. Eli jos on ihminen, jota kohtaan meillä ei ole hyviä tunteita, niin me ei myöskään silloin niin hänen haukottelunsa ei niin tämän teorian mukaan täyty. Ja tämähän nyt varmasti on semmoinen, mikä vie sinne, tiedätkö, niin luolamiesaikoihin, että kun ollaan laumassa ja se lauma tuo turvaa ja yhdessä sitten myös niin vetäydytään levolle ja yksi haukottelee ja toinen haukottelee ja sitten se on merkki siitä, että päivän touhut on niin ohitse. Ja ei tästä ole, ei varmaan kuin viikkoa, kun mä sain Instagramissa, Selina lähetti mulle jonkun meemin, missä sanottiin, että tiedät siitä, että toinen ihminen rakastaa sinua, kun hän haukottelee niin sun läsnä ollessa. Ja tiedetäänhän me myös, että haukottelu ei ole vaan niin rauhoittumisen tai niin väsymyksenkään merkki. Haukottelusta tiedetään, että se myös niin ilmastoi aivoja. Jos aivot tarvitsee lisää happea, niin se voi olla niin tapa, jolla sitä haetaan. Ja jos oikein muistan, niin myös niin alkavaan migreenikohtaukseen voi liittyä joskus sitä aikaisemmin niin tulevaa haukottelua ja olisiko jopa myös matkapahoinvointia ennen voi tulla. Että se ei ole todellakaan niin yksinkertainen, vaikka mä ymmärrän sen, että se tuntuu pahalta, jos mä juttelen toisen ihmisen kanssa ja se alkaa haukotella, koska se osuu kipeäseen kohtaan, että mä oon tylsä, mä en ole kiinnostava, mutta nykyään kun olen tietoisempi näistä, niin mä en vedä niin suuria yhtäläisyyksiä siihen. Niin, kyllä. Niin ja onhan se vaikka, jos me ajatellaan ajankohtaa, milloin aika usein ihmiset tekee seksiä, se on usein iltaisin. Kyllä. Niin, no mähän on vähän tästäkin sitten haastan tätä usein, että voisiko se olla se ajankohta joku toinen, mikä sopisi siihen omaan vireystilaan paremmin, eikä aina ilta. Mutta jos sulla on iltaisin seksi ja haukottelu kuitenkin voi liittyä myös siihen, että sua väsyttää. Ja se ei tarkoita se, että väsyttää se seksi tai se toisen seura, vaan se, että sä oot vaan ihan fyysisesti väsynyt ja tarvitset unta. Mutta toi turva-asia on musta niinku tosi tärkeä ja keskeinen, että sen voi ajatella niin, että kun mehän tiedetään seksuaaliterapeuttina, että jotta ihminen voi nauttia seksissä, niin me aika usein tarvitaan turvan kokemusta. Jotta tulee ja se voidaan heittäytyä. Niin siihen me tarvitaan turvaa ja sellaisen ihmisen kanssa, jonka kanssa sulla on turvallinen olo, niin sä pystyt myös nauttimaan seksistä. Että jos se haukotus kertoo siitä, että sulla on turvallinen hyvä olla, sun hermosto reagoi niin, että se rauhoittuu ja sä pystyt lepää hermostollisesti myös ihmisen kanssa ja haukotus on niin reaktio siihen, niin sehän on hyvä asia.
Se kertoo Kyllä. tosi paljon siitä ihmissuhteesta ja siitä tilanteesta sen toisen kanssa, että mä saan olla turvassa sunkaan ja mä voin tässä haukotella. Kyllä, koska me liitetään aika usein sellaiset niin ylivireystilat niin kiihottumisen tiloihin ja siihen semmoiseen niin jotenkin semmoiseen niin myös suorittamiseen ja semmoiseen, että nyt mun pitää nopeasti jotenkin tämä niin kehollinen tunne minussa purkaa jotenkin. Ja niin seksi tietenkin voi olla niin sille myös väline, mutta me voidaan kokea myös kiihottumista ja halua seksiin myös niin levollisessa tilassa ja turvallisessa tilassa. Että sen ei tarvitse olla jonkun latauksen purkautumista, vaan se voi löytyä myös toista kautta. Ja tämä kai niin kokemus nyt niin liittyy siihenkin. Tai esimerkki siis, miten Nikille on käynyt, koska ymmärsin kuitenkin, että se seksi oli sitten ollut tyydyttävää heillä, että se ei ollut sitä, että sitä ei olisi ollut. Tai. Niin, näin mäkin ymmärsin. Ja se, että miten he sitten lähti sitä käsittelemään, mustahan se oli ihan mieletön jotenkin, oikein sellainen vähän niin kuin malliesimerkki niin jopa siitä, että kun mä oikein kirjoitin tänne sen, että Nick katsoi silmiin, kun Grace uskalsi ottaa sitten sen puheeksi. Hän kosketti Gracea, sitten hän antoi positiivista palautetta siitä, että hei, meillä on ihanaa, meillä on tosi hyvää seksiä ja mitä vielä. Ja sitten sanoi, että hän rakastaa. Niin jotenkin niin semmoinen ihana kokemus siitä, että hei, mä voin sanoa, mitä mä ajattelen. Mä voin sanoa tällaisenkin asian, mikä mua pelottaa ja mihin mä yhdistän sellaisen, että mikä se lopputulos on. Koska Grace hän pelkäsi sitä, että hän kuulee jotain, mitä hän ei halua kuulla. Kyllä. Ja siksi hän ei uskaltanut sit kysyä sitä. Joo, hän käytti jotain esimerkkiä aiemmista suhteestaan siitä, että miltä se tuntuu, kun parisuhde urautuu ja seksistä todella tulee niin kuin se suorite ja sitten pitää jotenkin, siinä oli vähän semmoinen klangi, että seksi sinänsä suoritusseksinä on Gracelle myös tärkeää. Ja todennäköisesti myös jonkunlainen semmoinen palaute hänen viehätysvoimastaan, mutta se on hänelle myös nautinnollista. Ja häntä pelotti se, että hän ei halua tässä uudessa suhteessa joutua siihen, että hän joutuu vonkaamaan sitä hänen kumppaneiltaan. Ja tämä oli sitten semmoinen, mikä triggeröi tämän pelon. Aivan, niin kuin sanoi tosi kaunis kohtaus siinä. Jotenkin se läsnäolo ja se, miten ne käsitteli sen. Hän sanoi jonkun vitsin vielä, Grace siinä sanoi, että sinähän kiihotut jostain muusta, ja en muista mikä se esimerkki oli, mutta miksi sanoo siihen, että joo, kyllähän mä siitä ei kiihotu, mutta kyllä mä kiihotun sinustakin, että tämä myös tämmöinen, että joko tai multa pois tai mulle, ja tunneyhteyden palauttamisestahan siinä oli kysymys. Niin, ja tulee kuulluksi sen oman pelon kanssa. Ja kun sä sanot, että Grace on vähän suorituskeskeinen, niin joo, siis todella, mä mietin sellaista, kun hän tai sitten se oli Nick, mutta jompikumpi mainitsi siinä, että no kuinka monta kertaa meillä on ollut seksiä ja kuinka sitten vertaa vähän sitä johonkin muihin. Mä ajattelin, että nämä on aina me ollaan aika vaarallisilla vesillä, jos lähdetään laskemaan kertoja ja sitten vielä etsitään ehkä joku, no Nick ja Grace ei nyt välttämättä sitä tässä tehnyt, mutta etsitään joku tilasto, jossa sanotaan, kuinka monta kertaa ihmisellä on seksiä viikossa. Ja nyt kun meillä ei ole tätä vertaa sitä, niin onko tämä jotenkin sellaista lopun alkua tai tarkoittaako tämä jotain ja että vertaillaan muihin. Niin, ja kyllähän sieltä vähän tuli rivien välistä, vaikkei sitä puhuttukaan, tai sitten mä keksin sen. Niin kuitenkin, että nyt kun me puhutaan seksistä, me puhutaan penetraatioyhdynnöistä. Että seksi on vähän, mikä tulee siihen suorittamiseen, esileikki, penetraatio, molempien samanaikainen orgasmi ja suihkuun, tai näin. Että se, että kun me tietysti molemmat seksuaaliterapeuttina pyritään viemään sitä sanaa, että meidän pitäisi laajentaa sitä näkemystä seksistä ja tuoda se pois sieltä suorituspuolelta. Ei siinä sinänsä, mä nyt itse ajattelen, että saat sä tykätä siitä suoriteseksistä, mutta jos on aina sitä, niin se kyllä latautuu ja odotuksilla ja pettymyksillä. Mun mielestä helpommin kuin se, että me tehdään sinne tilaa niin, että sinne mahtuu monenlaista tapaa olla yhteydessä. Kyllä, siis jo ennen ihan nyt näitä viime vuosia, niin mun mielestähän me voidaan syyttää leffoja, sarjoja, mediaa niin, siitä. Me syytetään todellakin sarjoja siitä, että ihmisten mielessä seksi on yhtä kuin yhdyntä. Ja jos sitä yhdyntää ei ole tai siinä on jotain haasteita, niin sitten se seksi on ikään kuin epäonnistunut. Tai että seksissä pitää aina saada orgasmi. Että
Mutta onneksi niin nyt viime vuosina se on ollut tosi moninaista se, että se ei ole missään tapauksessa enää. Mutta ehkä Grace ja Frankie-sarjassa se on aika tällainen ehkä vähän konservatiivinen se tapa suhtautua seksiin, tai että se on just yhdyntää ja aika sellaista suorituskeskeistä. Joo, siinähän on ilahduttavan paljon kuitenkin jotenkin mainitaan ainakin seksi, mutta sarjassa sinänsä mun makuun voisi käsitellä sitä vielä niin kuin ehkä enemmänkin tai lähempää jotenkin. Että jos mä mietin, no ei mennä vielä muihin henkilöihin, siellä on paljon muitakin henkilöitä mukana. Siinähän oli, mä kirjoitin tämän ihan sanasta sanaa, koska musta oli niin hieno se, että mitä Grace sanoi tässä haukottelujakson lopussa tai siinä, kun oli käsitellyt sitä, että mä pidän siitä, että voin sanoa miltä tuntuu, ilman että pitää pelätä, että se muuttaisi sun tunteita mua kohtaan. Ei aattele. Toi on kyllä tosi kauniisti. Että mä voin sanoa sen, miltä musta tuntuu ja mä voin luottaa siihen, että ei se muuta mitään, se ei riko mitään. Koska tämä on kyllä aika usein semmoinen niin kuin ydinpelko siellä ihmisillä, että voiko mä sanoa tämän, mitä mä ajattelen tai miltä musta tuntuu. Ja sitten jos mä sanon, niin rikkoako se jotain tai muuttaako se sitä, mitä mä suhtaudun suhun. Ja se, että Gracella on tämmöinen olo Nickin kanssa, niin musta se on tosi kaunista. Eikö toi nyt kiteytä sen jotenkin kaiken kaikkiaan meidän ihmisten ihmissuhteessa, ei vaan parisuhteessa. Niin se, että jos meillä on läheisiä ihmissuhteita, niin meidän niin kuin tulisi pyrkiä niin kuin siihen avoimuuteen ja kohtaamiseen. Ja meillä ei ole vaihtoehto, jos me halutaan kokea läheisyyttä toisen ihmisen kanssa, kun olla avoin. Ja se kyllä pitää sisällään sen, että meidän pitäisi olla avoin myös hankalista asioista. Että jos me vaan pyritään pysymään siellä helpolla puolella, se näyttää menevän siihen, että me mennään kauemmaksi toisistamme. Ja osalle ihmisille se on paljon niin kuin vaikeampaa kuin toisille. Jotkut ihmiset osaa ottaa puheeksi tämmöisiä asioita ja ilmaista niin kuin vaikeitakin asioita. Mutta ehkä haluan toistaa vielä tähän niin kuin sen, että kyllä mä ajattelen, että meidän pitää myös niin kuin tehdä itse sen eteen, että me ollaan turvallisia henkilöitä, joille puhua, jotta se voi tapahtua. Ehdottomasti näin. Pitäisiköhän meidän lähteä lopettelemaan tätä kertaa? Mutta mua kiinnostaisi vielä se, Marika, että sinun sä olet lapsi tai nuori, niin oliko sulla joku ihastus jossakin sarjassa, joku semmoinen, sä joka viikko aina avasit sen telkkarin ne 2 kanavaa, mitä silloin oli, ja odotit, että sä näet tämän sun ihastuksen, niin oliko sulla joku tällainen ja kuka se ehkä oli? Oli. Mulla on myös tallessa päiväkirja, johon on liimattu hänestä kuvia. Ensinnäkin mulla oli sarja, jonka naishenkilö oli mun mielestä maailman kaunein, mutta hänen mä en ollut ihastunut, mutta mä jotenkin ajattelin, että toi on maailman kaunein nainen. Ja se oli Angelica romaanisarjan, oliko se nyt Michel Mercier vai oliko se kirjailija vai näyttelijä, en ole varma, mutta joka tapauksessa oli maailman kaunein nainen. Samaan aikaan televisiossa tuli myös sarja, jossa oli mies, sarjan henkilö, johon rakastuin. Puhutaan siis 70-luvun puolivälistä, ehkä 77-78, mä olen ollut tosi nuori, niin tuli semmoinen puolalainen sarja kuin Janosik. Ja Janosik oli tämmöinen slovakialais-puolalainen legenda tämmöisestä sankarista, joka jotain siellä teki hyviä asioita ja meni metsässä jonkun laumansa kanssa. Tosi tämmöinen maskuliininen alkukantainen hebo, jolla oli sitten tosi pitkät hiukset vielä. Ja mulla on vielä päiväkirjassa joku luku siitä, että kohta tulee viimeinen osa Janosik-sarjasta ja silloin voin sanoa rakastavani Janosikia koko sydämestäni. Se on varmaan ollut jotenkin tosi kamalaa, kun se on loppunut, koska ei ollut mitään suoratoistoa. Että kun sarja on loppu TV1 tai 2 ja mustavalkotoosassa, mitä mä oon katsonut, niin siinä se sitten oli. Mutta kuva löytyy vielä. Voin näyttää sen sinulle jonakin päivänä. Joo, näytä ehdottomasti. Onko päiväkirja siis vielä tallessa? On. Siellä se on. Oi. Ja Angelica ja Janosik. Molemmat löytyvät. Joo. Entäs sulla? Oliko sulla tämmöistä?
Mä voisin sanoa vaikka kuinka monta, mutta Tietenkin. ihan hirveästi. Mä olin kova ihastumaan ja kun mä katsoin niitä sarjoja niin paljon, niin niitä oli tosi monia. Mutta sitten mä oikein tutkin tässä sydäntäni ja mietin, että kuka oli se kaikkein rakkain. Mä löysin 2. Mä en pystynyt valitsemaan. Eli toinen oli X-Files-sarjan Mulder. No niin. Eli siinähän oli Gillian Anderson ja David Duchovny oli nämä agenttipari, FBI:n agentit, ja sitten he tutki näitä kaikki yliluonnollisia rikoksia ja tapahtumia Yhdysvalloissa. Ja mä en olisi saanut katsoa sitä sarjaa. Mä olin sen verran nuori, ja sitten se tuli myöhään, joskus 22-30. Mutta mä menin salaa aina mun isoveljen huoneeseen sellaisesta pienestä mustavalkotelkkarista. Mä katsoin sitten tätä sarjaa, ja Mulder oli jotenkin niin cool ja älykäs ja kiinnostava ja joo, eli David Duchovny ja Mulder. Ja sitten oli toinen, oli Seinfeld-sarjan Jerry Seinfeld. Okei. Ja joka, mä muistan, että silloin mä en ajatellut, että hän on silleen ulkonäöllisesti ehkä niin viehättävä, mutta hän on niin hauska. Ja sitten mä ihastuin siihen, että miten on hauskaa, hän saa mut nauramaan. Ja joo, molempia sarjoja mä katson itse asiassa edelleenkin. Wow. Sekä Seinfeldia että X-Filesia, niin Joo, ajattelin minkälaisia oppimiskokemuksia niin tämmöisistä niin ihastus- ja rakastumis- ja ehkä jostain parisuhdetaidoistakin siellä on saatu. Oli ihanaa jotenkin, että sä ihastuit huumoriin. Toi oli liikuttavaa. Kiitos kun jaoit. Kiitos samoin.